Kerronpa teille eri pari ihmisistä, harhailevista ja ajelehtivista ihmisistä, jolla on heti aamusta tuhkanharmaat kasvot ja kortesoinen kelmeä katse. Sinnikkeistä ihmisistä, joissa on verensiniset raidat. Itsepäistä ihmisistä, jotka menevät aina rullolle ja eri perin olohuoneen nurkkaan. Itsestään paikalleen siunauttumista ihmisistä, jotka ilmestyvät parittomina kuin sukat tyhjästä pesukoneesta. Ja ihmisistä, joiden parit ovat kaiken aikaa eksyksissä lomamatkalla tai kadonneet järjettömiin kallion yöhön. Parittomista ihmisistä, jotka yksin tanssivat tuulitunneleissa, kun parilliset ihmiset keinuvat Tallinnan laivan tanssivattialla. Ja kerronpa teille eripura-ihmisistä, jotka asettuvat kyltteineen pitkään jonoon vastamielenosoitukseen, ja toisista, jotka silloin vastapuolella asettuvat vastamielenosoitukseen. Ne huutavat herjoja ja sloganeita toisilleen, ja niiden välissä sillalla seisovat poliisivoimat, joita ei voisi vähempää kiinnostaa. Selviet sinkoivat ilmakehässä kuin tiiliskivet ja sytytetään Lidlin roskalavatuleen. Spektakkeen jälkeen mennään alueelle eri baareihin. Julistetaan 1-päiväinen työviikko kantasuomalaisille ja 6-päiväinen maahanmuuttajille. Se 7 raskia kirjataan lottokuponkiin. 2 oikein 5 nurin. Silti kaikki menee nurinkurin. Kaikki ei silti mene aivan nappiin. Ovet narisivat ja irtoavat myrskyssä sanonoittaan. Savupippu kaatuu ja tuhkat mahtavat olohuoneeseen. Eteisen peilin rasahtaa säröille ja pihalla puinen virolainen kylpytynnyri hulmattaa liekkeihin. Ja vaimo karkkaa nokisutarin kanssa Casablancaan. Viimein kun ryhdytään arvioimaan tuhoja ja niiden laatuja, niin huomataan, että taivaalta taitetaan vähämielistä valoa. Miten ne senkin keksivät? Ne syöttävät meille perättömiä uutisia ja tilastoja ja ilmastoja. Ne pitävät kansaa idioottina ja sitä se sitten on. Ne saneeraavat jälkikasvumme edustuskuntoon kasvun nimissä, kehityksen nimissä. Ne siedättävät meitä kiellolla ja rutiinitarkastuksilla. Pidättämme hengitystämme ilmiantopuhelimissa. Jonotamme bonuksia loputtomista kassajonoissa. Leipäjonot paisuvat kuin unohdettu taikina ja tallautuvat kiinni katuun kuin tupakan tumpit. Kortistot siivotaan laiskoista ja huijareista. Eläkeläiset keräilevät avaruuspromua metsiköissä pahan päivän varalle. Teknosfääri on tukehtumaisillaan vääntöillä viestintään. Ilmakehän lähimmästi pätkii ja murenee kuin näkkileipä. Sota ja pako kohtaavat tienristeyksessä ja rajoilla, eikä idioottimaissa ole enää yön sijaa. Katsoa vain mihin ojaan kapsahtaa ja kenen metsään kupsahtaa.